Pesimään muuttava uivelo saattaa pysähtyä keskiseen Suomeenkin matkallaan pohjoiseen. Tämä elegantti koskeloihin kuuluva vesilintumme on yksi hienopiirteisimmistä linnuistamme. Puhtaan valkoinen koirasuivelo on kirjailtu mustilla läikillä ja hienoilla mustilla viiruilla. Koirasta keväisessä juhlapuvussa on mahdotonta sekoittaa muihin lajeihin. Naaraat ovat hillitymmän oloisia ja paras tuntomerkki keväisin on, mikäli ympärillä kosiskelevia koiraita ei lasketa, tuo naaraan tummanruskea pää. Uivelot eivät ole mikään aivan tavallinen laji Sisä-Suomessa, ja kaiken kaikkiaan niitä pesii maassamme vain 3000 paria. Keväällä saattaa joskus nähdä uivelojen parittelevan. Naaras ilmoittaa halukkuutensa parittelun asennollaan. Koiras kiipeää puolisonsa selkään ja vangitsee tämän pään nokallaan. Vaikka uivelot kuhertelevat täällä Etelä-Suomessakin, niin pesiminen tapahtuu pohjoisessa. Uivelo on kolopesiä, ja voi olla, että sopivien pönttöjen olemassaolo luo pesimisedellytykset myös täällä eteläisessä Suomessa.